paras paikka kuvaaja. Ja tää mulla akku tässä aika lopussa, mutta mä oon tässä huomassa tämmöstä videota, että Joutsen on vesitorni. Niin tota, se näyttää tältä. Tuli ikkunat, mutta täällä on enää ollut ravintola, mutta tässä on akku aika lopussa, niin mä en oikein sit tässä kuomaa, jos mä sanoin sitä enää. Tässä breakmaalilla on sitten piirretty. Täällä on ovi, mistä pääsee sinne sisälle. Siis täällä. Ja mä ootan meen tänne taaksepäin, niin tota, mä en yritä nähdä tätä näitä ikkunoita tässä. Jos mä otan tässä kelloppuakku, niin en mene nyt oikein, mutta tuolla on ikkunoita, tää on vesitorni. Täällähän on vettä, pitäisi olla. Joo, ja tuolla on, tuolla jos näet, niin on S-Marketti. Tuolla. En mene suhteessa sitä enää, ei sitä näyttäisi, mutta tuolla on Joutsenon kirkko. Joutsenon kirkko on täällä. Jos on akku oikein lopussa, niin muistakaa painaa tykkäystä ja vaikka olisi tuustalla kanavalla, niin tilaa mun kanava. Ja ei muista, ei alas peukkua, vaan pane peukkua ylös ja tässä paikkakuvaaja. Moi moi!